kysymyksiä tai kommentteja. Ja aloitetaan nyt ensin siitä, että kun mä puhun maahanmuuttajista, niin keistä mä puhun. Eli tämä maahanmuuttajatermi on nykyään vähän semmoinen monella tavalla ikään kuin haitallinenkin nimike viimeaikaisessa keskustelussa. Ja riippuu tietysti ihan siitä, että millä tavalla me määritellään, että keistä me puhutaan. Me ajatellaan henkilöitä, joiden molemmat vanhemmat tai ainoastaan toinen vanhempi, joista tietoja on, niin on syntynyt jossain muualla kuin Suomessa, puhutaan ulkomaalaistaustaisista. Ja heitä vuonna 2013 lopussa Suomessa oli 5,5%. Tuon määritelmän mukaan uudempaa lukua valitettavasti en pikaisesti löytänyt. Mutta sitten jos katsotaan heitä, joilla on joku muu äidinkieli kuin suomi, ruotsi tai saame, heitä meillä tällä hetkellä Suomessa on, tai 2014 lopussa oli 5,7%, tällä hetkellä todennäköisesti vähän enemmän. Ja kansalaisuuden perusteella ajateltuna ulkomaan kansalaisia Suomessa 2014 asui 4% väestöstä. Ja nämä lukemathan vaihtelevat hyvin paljon sen mukaan, että mistä puolen Suomea katsotaan, eli pääkaupunkiseudulla tämä osuus väestössä on kaksinkertainen verrattuna muuhun Suomeen. Keitä he sitten ovat taustamaittensa mukaan, nämä Suomessa asuvat maahanmuuttajataustaiset henkilöt, niin suuri ryhmä tietysti on Venäjältä ja entisestä Neuvostoliitosta tulleet, joita on jo neljännes kaikista ulkomaalaistaustaisista henkilöistä. Ja toiseksi suurin ryhmä selkeästi on Viro, kolmanneksi suurin on Somalia, ja nämä eivät ole kovin paljon muuttunut viime vuosina, eli nämä kolme suurinta ryhmää pysyy kutakuinkin samoina. Siitä eteenpäin sitten vähän vaihtelee sen mukaan, että minkälaisia henkilöitä Suomeen kunakin vuonna esimerkiksi pakolaisina tulee, mutta Irak, entinen Jugoslavia, Kiina, Vietnam, Turkki, Thaimaa, Ruotsi, meidän ihan naapurimaa on siellä mukana, ja Iran ja Intia on niitä muita suurimpia ryhmiä. Ja tuossa on havainnollistettuna tuo, kuinka paljon enemmän tämä Uusimaa ja pääkaupunkiseutu on niin kuin kasvanut, tämä maahanmuuttajataustaisen väestön osuus äidinkielen mukaan tarkasteltuna, niin tässä viime vuosien aikana, ja toi Uudenmaan lukemat menee tuolla selkeästi korkeammalla kuin muu Suomi. Ja sitten jos lähdetään siihen, että minkälaiset tekijät vaikuttaa heidän terveyteensä, niin meidän täytyy aina muistaa, että siellä on monenlaiset tekijät ja maahanmuuttajat kaiken kaikkiaan on hyvin kirjava ryhmä. Hyvin eri tavoin on maahan tultu ja erilaisilla perustein. Ja se varmasti vaikuttaa joillakin, jopa se maahantulo prosessi, niin kuin me tiedetään näistä ihmisistä turvapaikanhakijoista, niin voi olla se kaikista tuskallisin vaihe elämässä. Ja monilla saattaa olla hyvinkin rankkoja kokemuksia entisestä kotimaasta ja niissä jopa edelleen akuuttisesti oirehtivia traumakokemuksia. Ja toisaalta sitten paljon vaikuttaa se, että minkälaisia terveyspalveluja he on saanut omassa entisessä kotimaassaan, toisaalta matkalla, pakolaisleireillä tai sitten mitä he saa täällä Suomessa. Koulutustausta vaikuttaa, heissä on myöskin koulutukseltaan hyvin kirjava joukko ihmisiä, minkälaisia tutkintoja on suoritettu täällä Suomessa tai entisessä kotimaassa, minkälaista kotoutumiskoulutusta on saatu, minkälainen on luku- ja kirjoitustaito, tietotekniikkataidot ja toisaalta taito terveyteen liittyvien lukemiseen, eli miten pystytään hyödyntämään sitä materiaalia, mitä terveydestä löytyy. Ja miten sillä tavalla sitten osataan ja kulttuurisesti halutaan nimetä ja tunnistaa ja kuvailla erilaisia sairauksia ja omaan terveyteen vaikuttavia tekijöitä. Perhesuhteet ja perheen yhdistämisen vaikeudet voi olla monilla hyvinkin traumaattisia asioita, kun se perhe on jäänyt sinne entiseen kotimaahan ja on vaikea saada heitä Suomeen, varsinkin tässä ajankohtaisessa tilanteessa on monilla tähän liittyen ongelmia, ja sitten toisaalta on monia erityiskysymyksiä, jopa perinnöllisiä sairauksia ja sitten taas erilaisia käytänteitä, niin kuin esimerkiksi tyttöjen ja naisten ympärileikkauskäytännöt, jotka voi vaikuttaa terveyteen. Ja
näin ollen sitten myöskin hyvin erilaisia suojaavia riskitekijöitä erilaisiin pitkäaikaissairauksiin, jotka liittyy todella näihin kulttuurisiin, uskontoon, lähtömaasta saattuihin käyttäytymismalleihin ja perinteisiin ja niiden muuttumiseen uudessa kotimaassa. Eli näissä voi olla niin, että on joko suomalaiseen koko väestöön verrattuna myönteisempää tai heikompaa tilannetta erilaisten terveystottumusten mukaan, mutta mä näytän näistä sitten tuloksia, miltä nämä tilanteet näyttää eri maahanmuuttajaryhmissä hetken päästä. No, meidän ensimmäinen tutkimus maahanmuuttajista Suomessa ja heidän terveydestään toteutettiin 2010-2012 maamututkimuksena, laajana terveystarkastustutkimuksena. Mä en siitä kovin paljon kerro täällä tänään, koska mä oon kertonut siitä aiemmilla kerroilla näillä vastaavilla päivillä. Ja voin niistä vaan vetää pari kohtaa, joita me on tutkittu lisää erilaisten tarkentavien analyysien mukaan tässä viime vuosina. Ja jos sieltä nyt jotain keskeisimpiä haluaa nostaa, niin erityisesti somalialaistaustaisilla naisilla todella merkitsevästi muita ryhmiä yleisempää on diabetes, lihavuus, kipuoireilu ja liikkumisvaikeudet ja siihen sitten vielä terveystottumuksista vähäinen liikunta, jotka on heille tärkeitä ongelmia. Nyt kun on tehty tarkempia analyysejä, niin diabetes näyttää olevan myöskin somalialaistaustaisilla miehillä vakava ongelma, vaikka heillä ei olekaan niin paljon tätä vähäistä liikuntaa ja toisaalta he ei ole ylipainoisia, he on usein hyvinkin hoikki. Ja sitten taas venäläistaustaisten terveysongelmat kytkeytyy hyvin paljon samoihin, mitä meidän suomalaisten, he on meidän naapureita ja monilla tavalla kulttuurisesti samanlaisia, verenpainetauti, mutta heillä sitten myöskin tupakointi on selkeästi yleisempää kuin suomalaisella väestöllä ja toisaalta kohonnut kolesterolitaso on yleinen. Masennus- ja ahdistuneisuusoireilu erityisesti kurditaustaisilla naisilla ja miehillä nousi esiin noissa maamutuloksissa. Ja siitähän me on myöskin tehty paljon lisätutkimuksia, jotka osoittaa sen, että tällä oireilulla on vahva yhteys myöskin syrjintäkokemuksiin tai toisaalta sitten moniin muihin vaikeuksiin, mitä heillä tällä hetkellä Suomessa on. Ja näyttää myös siltä, että vaikka tuossa maamututkimuksessa somalialaistaustaisilla ei saatu kovin selkeästi esiin masennus- ja ahdistuneisoireilua, niin kun katsotaan esimerkiksi Kelan lääkekorvauksia ja mitä lääkkeitä he ovat ostaneet, niin he ostavat ja käyttävät myös paljon masennuslääkkeitä ja muita viitteitä myöskin tähän mielenterveysoireiluun on heidän keskuudessaan esimerkiksi hoitoilmoitusrekisteristä katsottujen sairaalahoitojaksojen perusteella. No sitten tämä uudempi tutkimus, jossa mä aion vähän enemmän kertoa teille, eli tehtiin nyt 2014-2015, siinä meillä oli satunnaisotos kaikista Suomessa asuvista ulkomaalaistaustaisista, eli juuri sillä kriteerillä, että heidän molemmat vanhempansa tai toinen vaan tiedossa oleva vanhempi on syntynyt ulkomailla. Ja meillä oli käytössä, tämä tehtiin laajassa yhteistyössä Tilastokeskuksen kanssa ja THL:n kanssa ja Työterveyslaitoksen kanssa. Ja meillä oli laaja tämmöinen haastatteluorganisaatio, jossa pyrittiin mahdollistamaan kaikkien osallistuminen niin, että meillä oli käytössä omankielisiä tulkkihaastattelijoita isoimmille kieliryhmille ja käytössä 12 eri haastattelukieltä, koska tulkkihaastattelijat oli hyvin kielitaitoisia. Ja kutsukirjeet lähetettiin vielä 27 kielellä ja oli käytössä myös etätulkkaus. Eli siellä on noin lähes 5000 henkilöä oli otoksessa, 66% heistä osallistui ja näin ollen siellä on reilu 3000 ihmisen tutkimusväestö, jota me ollaan nyt sitten vasta ensimmäisiä tuloksia näistä julkaistu.
Ja on siis muistettava, että tähänkin otokseen siis kuului hyvin kirjava joukko erilaisia maahanmuuttajia, Suomessa syntyneitä, niin sanottuja toisen polven maahanmuuttajia, Suomen kansalaisia ja henkilöitä, jotka on jo syntyneet ulkomailla tai olleet lyhyemmän tai pidemmän aikaa Suomessa. Mutta tähän aineistoon ei tietenkään sisälly nämä vuonna 2015 tulleet turvapaikanhakijat, eli tästä akuutista turvapaikanhakijatilanteesta nämä tulokset ei kerro mitään. Raportoinnissa me on käytetty tämmöistä taustamaa ryhmittelyä, että saatiin riittävän kokoisia ryhmiä, joita pystyttiin analyyseissa vertailemaan, eli siellä on tarkastellaan erikseen Venäjältä tai entisestä Neuvostoliitosta tulleita, Virosta tulleita, Lähi-idästä ja Pohjois-Amerikasta tulleista, muualta Afrikasta tulleista, joista suuri osa on juuri esimerkiksi somalitaustaisia ja aasialaistaustaisia, joista taas suuri osa on kiinalaisia taustaltaan. Ja sitten jouduttiin vähän tämmöisiä huonompia maayhdistelmiä tekemään ihan aineiston riittävyyden takia. Eli linkattuna EUFT ja Pohjois-Amerikka-taustaiset, latinalaisen Amerikan ja Itä-Euroopan ja muualta tulleet vielä sitten tämmöiseen yhteen kaatoryhmään. Katsotaan sitä, että mistä syistä nämä eri ryhmistä tulleet on Suomeen alun perin tulleet. Heidän oman kertomansa mukaan tämä poikkeaa vähän siitä, mikä on esimerkiksi maahanmuuttoviraston tieto Suomeen tulleista, koska tämä on heidän oma ilmoitus, mikä he on itse pitänyt tärkeimpänä syynään. Ja siellä nähdään, että perhesyyt tietysti korostuu kaikista eniten Venäjältä ja Neuvostoliitossa tulleista. Sitten pakolaisuustausta näkyy tuolla erityisesti Itä- ja Pohjois-Afrikka taustasilla, jossa siis suuria ryhmiä on nämä kurditaustaiset ja arabitaustaiset henkilöt ja muualta Afrikasta tulleet, eli siellä tosiaan ne somalitaustaiset isona ryhmänä. Mutta myös kaikissa ryhmissä löytyy niitä, jotka on tulleet työn tai opiskelun tai muista syistä. Sitten jos katsotaan heidän työllisyystilannetta, niin tämä vain muistutuksena siitä, että kaikkien tilanne ei suinkaan ole huono. Eli kyllä he työllistyvät, kun he asuvat Suomessa vähän pitempään, riippumatta siitä, millä perusteella he ovat Suomeen tulleet. Eli myöskin perhesyistä tai pakolaisuussyistä tulleet, kun he ovat pitempään asuneet Suomessa, niin he rupeavat jo lähestymään pilkkuviivaa, eli suomalaisten keskimääräistä työllisyysastetta tutkimusajankohtana. No sitten otetaan näitä terveystuloksia. Ja tässä on tosiaan näkyy tuolla tuommoisia ihmeellisiä viivoja noiden pylväiden perässä. Ne kertoo luottamusväleistä. Eli kun nämä on kuitenkin aika pieniä vastaajaryhmiä sitten lopullisissa analyyseissä, niin siellä jonkun verran sitten on aika isot luottamusvälit näillä tuloksilla, mutta voi niitä pitää joka tapauksessa hyvinkin suuntaa antavina eroina näiden ryhmien välillä. Jos ajatellaan ihan sitä omaa kokemusta terveydestä, ja tässä on niitä, joita ei koe terveytensä hyväksi, eli kokee sen vaan keskitasoiseksi tai sitä huonommaksi, ja sieltä nähdään, että erityisesti tuolla muu Afrikka, Aasia taustasilla on vähemmän, että he kokee tavallaan terveytensä paremmaksi, ja sitten taas huonoksi koettua terveyttä on enemmän tuolta Lähi-idästä ja Pohjois-Afrikasta ja Venäjältä ja erityisesti Virosta tulleilla naisilla. Sitten heidän osuutensa, jotka ilmoitti, että heillä on ainakin yksi pitkäaikaissairaus tai tämmöinen pitkäaikainen terveysongelma. Ja siellä nähdään vähän vastaavanlaiset tulokset, että niitä on muita ryhmiä enemmän, erityisesti tuolta Lähi-idästä ja Pohjois-Afrikasta tulleilla ja toisaalta sitten venäläis- ja virolaistaustaisilla naisilla. Ja sitten katsotaan vilkastaa vaikka lihavien osuutta, niin vahvistuu noin maamutulokset, eli tuolta muualta Afrikasta tulleista ja Lähi-itä ja Pohjois-Afrikka taustaisilla, erityisesti naisilla lihavuus on kovin yleistä. Ja verenpainetauti, lääkärin toteama verenpainetauti tai kohonnut verenpaine ei niinkään ole samanlainen ongelma kuin suomalaisella keskivertoväestöllä, eli sitä kuitenkin on vähemmän useimmissa ryhmissä
paitsi sitten taas nämä Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-taustaiset ja Venäjän Neuvostoliitto- ja virolaistaustaiset, jotka ovat lähempänä suomalaista keskivertoväestöä. Tässä sitten tämä suomalaisen koko väestön vertailu, sen unohdin sanoa tuossa, niin tulee meidän alueellisesta terveys- ja hyvinvointitutkimuksesta samana vuonna kerätystä aineistosta. Ja täällä vahvistuu myöskin tämä näkemys tästä diabeteksen yleisyydestä Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-taustaisille ja muualta Afrikasta tulleita, jotka näkyy tuolla isoimpina pylväinä ja korkeampina kuin Suomen väestön osuudet. Ja myös nämä mielenterveystulokset vahvistaa hyvin paljon sitä samaa, mikä jo Maamussa näyttäytyi. Eli se, että ihmiset ilmoittavat, että lääkäri on todennut heillä mielenterveysongelman, heidän osuutensa on huomattavan korkea tuolla Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-taustaisilla. Ja sitten jos katsotaan vielä sitä, että tämmöisen viiden psyykkistä oireilua kuvaavan kysymyksen perusteella määritellään niiden osuus, jotka ovat psyykkisesti kuormittuneita, niin taas nähdään siellä tuo Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-taustaiset, joilla tämä psyykkisesti kuormittuneisuus on hyvin yleistä. Ja sitten jos ajatellaan sit kuitenkin niitä hyviä asioita elämässä, että sen verran kuitenkin aika hyvin on ehkä päästy löytämään ainakin yksi suomalainen ystävä, että täällä kaikissa ryhmissä niitä löytyy kuitenkin suurimmalta osalta, mutta kuitenkin sitten muita vähemmän näillä Afrikka- ja Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-taustaisilla. Ja heillä näkyy sitten myöskin tämä yksinäisyyden kokemus, eli itsensä yksinäiseksi kokevat muita useammin Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-taustaiset henkilöt. Ja työkyky kuitenkin koetaan aika hyväksi monessa ryhmässä, mutta silti heitä, jotka kokee työkykynsä ainakin jollakin tavalla heikentyneeksi, on selkeästi Suomen koko väestön alintapalkkia siihen verrattuna niin selkeästi enemmän täällä erityisesti taas nämä Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-taustaisilla Neuvostoliitosta, Venäjältä ja Virosta. Viro niin kuin omana entisenä syntymämaana tai vanhempien syntymämaana siellä ryhmissä. Ja sitten yksi tämmöinen konkreettinen toimintakyky kysymys, kokeeko vaikeuksia 100 metrin juoksemisessa, niin siellä ehkä tämä lihavuus heijastuu sitten taas näihin naisiin, jossa Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-taustaisissa ja muu Afrikka-taustaisissa naisissa suuri osuus kokee, että juokseminen on hankalaa. Mä harpon nyt näistä elintavoista, että jätetään aikaa niille kysymyksille, mutta nähdään myös tuolta äkkiä, että myös tämä muu Afrikka-ryhmä käyttää niukasti tuoreita kasviksia ravinnossaan. Ja siellä taas myöskin naisten osalta kuntoliikunnan harrastaminen on erityisen harvinaista. Ja sitten kuitenkin päivittäin tupakoivien osuus on naisilla hyvin pieni onneksi, mikä on ihan hyvä ja positiivinen asia, mutta sitten taas tämä miesten tupakointi, erityisesti tuolla Venäjän Neuvostoliitto virolaistaustaisilla ja myöskin näillä Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-taustaisilla sekä aasialaistaustaisilla on kyllä aika huolestuttavia lukuja. Alkoholia runsaasti käyttävien osuus, suomalainen alkoholikulttuuri, näkyy tässä, eli Suomen koko väestöä vähemmän kaikki ulkomaalaistaustaiset ryhmät käyttää alkoholia lukuun ottamatta virolaistaustaisia miehiä, jotka tulee hyvin lähelle, ja Venäjän neuvostoliittolaistaustaiset miehetkin aika lähelle suomalaisten miesten alkoholin käyttöä. Ja taas vilautus kuitenkin hyvästä asiasta, että elämänlaatu kaiken kaikkiaan koetetaan kuitenkin hyväksi, mutta sielläkin taas heijastuu tämä Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-taustaisten tilanne, eli se on muita heikompi. Eli
on suuria eroja, että on hyvin vaikea ja mahdotonta yleistää yhtään mitään Suomessa asuvien maahanmuuttajien terveystilanteesta. Se täytyy muistaa aina ihan keskeisenä, että on ihan eri asia, keistä me puhutaan. Ja aina täytyy muistaa myös se, että mitkä varsinkin on vahvistanut nämä meidän maamuaineiston niin kuin syventävät analyysit, on se, että toisaalta niin kuin siellä heijastuu paljon myöskin se heikko sosioekonominen asema. Ne, jotka on työttöminä, kokee enemmän mielenterveyspulmia kuin töissä olevat. Heikko koulutus voi vaikuttaa, on yhteydessä terveyteen, ja myös tämä pakolaistausta on vahvasti yhteydessä heikompaan terveyteen. Ja toisaalta yhdessä analyyseissä pystyttiin näyttämään myöskin ne, että joilla perheen yhdistäminen ei ole onnistunut, niin heillä on myös enemmän mielenterveysoireilua kuin niillä, joilla perhe on täällä. Mutta erityistä huolta meidän tietysti pitää kantaa näistä Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-taustasilta, joita on juuri ne sama porukka, joista enemmistö on näitä akuutin turvapaikanhakijatilanteen ihmisiä. Eli heillä on rankkoja taustoja, jotka heijastuu heidän terveyteensä hyvin monella tavalla. Sitten täytyy aina vielä muistaa se, että vaikka mä nyt tässä esitän tämmöisiä yleistyksiä, että Lähi-Itä- ja Pohjois-Afrikka-taustasilla menee aika heikosti, niin täytyy muistaa, että se ei suinkaan koske heitäkään kaikkia, vaan siellä on ihmisiä, jotka ovat vaikeista kokemuksista huolimatta pystyneet selviytymään varsin hyvin ja ei ole mitään erityisiä vakavia ongelmia arkielämässään. Ja sitten myös, mä en näyttänyt yhtään noita terveyspalvelujen käyttötuloksia teille, mutta niistä nyt voi vielä tuossa kuitenkin todeta, että meillä on näyttöä myös siitä, että palvelujen käyttö ei täysin vastaa tarvetta etenkään mielenterveyspalveluissa, mutta myöskin näissä syöpäseulontoihin osallistumisessa ja monessa muussa asiassa, niin he jäävät niin kuin heikompaan asemaan kuin suomalainen keskivertoväestö. Meillä on tosiaan aika paljon jo julkaistu maamuaineistosta ja UTH-aineistosta. Nämä slaidit, kun jää teidän käyttöönne tai tulee teidän käyttöönne myöskin, niin pääsette klikkailemaan tuolta lisätietoja. Erityisesti suosittelen näitä meidän uusia aihesivustoja, maahanmuuttajat ja monikulttuurisuusaihesivustoja, joiden kautta löytyy nämä linkit kaikkiin näihin meidän julkaisuihin ja paljon muuta uutta ja ajankohtaista tietoa, että sitä kannattaa seurata. Ja tietysti meidän THL:n lisäksi niin tilastokeskuksella on omat maahanmuuttoaihesivustonsa maahanmuuttoviraston sivuilta, TEMin kotouttamisen osaamiskeskuksen sivuilta, Työterveyslaitoksen muuttuva työelämäaihesivustolta, STM:n sivustoilta ja Kelan sivustoilta löytyy paljon hyvää lisätietoa, johon kannattaa perehtyä, kun haluaa perehtyä maahanmuuttajien terveyteen ja terveyspalveluihin ja terveyspalvelujen saantiin ja etuuksien käyttö. Me ollaan muun muassa tekemässä mielenkiintoisia analyysiä maahanmuuttajataustaisten Kela-etuuksien käytöstä, mutta niiden tuloksista voi vaan tässä vaiheessa sanoa, että siellä on etuuksia, joita käytetään enemmän kuin suomalainen keskivertoväestö, mutta sitten on myöskin etuuksia, joita käytetään vähemmän kuin suomalainen keskivertoväestö, että sielläkin on epäsuhtaa sen kanssa, että miten on etuuksien piiriin päästy, erityisesti kuntoutuksen osalta. Nyt olisi muutama minuutti kysymyksille ja no niin, eli kommenteille. Kiitämme Päivikkiä erinomaisen hyvästä ytimekkäästä esityksestä. Mielenkiintoinen aihe kaikkinensa. Äänessä on jälleen nyt sitten Ulpu Elonsalo täältä rokotusohjelmayksikön asiantuntijalääkärinä toimin, mutta hostaan tämän ensimmäisen päivän osuuden tästä Filhan tartuntatautikurssista, ja mehän me teemme tätä siis yhteistyössä, THL tekee tätä yhteistyössä Filhan kanssa. Ja nyt muistutan sinne eetrin päähän kuuntelijoille, että te voitte lähettää siis kysymyksiä tekstiviestillä. Meidän terveydenhoitaja Niina Strömberg toimii täällä sentraalisantrana, ja ne ohjeet ja puhelinnumero löytyy sieltä Filhan ohjelmasivulta, selkeästi sieltä sivun ala reunasta, että miten ne Niinalle viestin saa tulemaan. Ja minä taas täällä sitten hostaan tätä väkeä, joka on salissa, ja toistan kysymyksen ääneen, muuten se ei kuulu tuonne
eetteriin puolestaan. Onko salissa nyt kellään mitään tämmöistä keskeistä kysymystä tai mielenkiinnon kohdetta? Muistutan, että Päivikin lähtee tässä pois, että sitten myöhemmin tämän päivän aikana häntä ei täältä nyt enää tapaa. Sieltä nousee yksi käsi. Sieltä löytyykin kiertävä mikrofoni. Mä ajattelin, että mä joudun toistamaan sen. Hyvä. No niin, sitten otamme suoraan kiertävän mikrofonin käyttö. Se on päällä. Eli tuli mieleen, että onko se niin kuin sitä liikunnan puutteesta sitten, että sitten näillä, no ehkä ne on suurelta osin somalilaistaustaisia sitten, mutta näillä afrikkalaistaustaisilla naisilla oli selvästi enemmän ylipainoa kuin miehillä. No nyt me on siitäkin tehty jonkun verran jatkoanalyysejä ja äkkiseltään voisi vaan sanoa siltä, että ei se yksin sitä missään nimessä selitä. Että kyllä siellä on niin kuin varmasti monenlainen klimppi erilaisia asioita, mitkä tietysti vaikuttaa siihen. Siellä vaikuttaa varmaan kulttuuriperinteet ja erilaisista, että minkälaista vartalomallia ihannoidaan. Siellä vaikuttaa lastensaanti ja siellä vaikuttaa kaikki muut ravintotekijät. Näette myöskin sen alhaisen tuoreiden vihannesten ja kasvisten käytön. Ja varmaan myöskin sitten toisaalta tämä mielenterveysoireilu on kytköksessä siihen innokkuuteen lähteä ulkoilemaan ja liikkumaan. Ja varmaan molemmin päin, että olisi hyvä, kun ihmiset saataisiin liikkumaan, niin mieliala kohenisi, mutta sitten toimii toisin päin, että jos ei, on turha neuvoa, että lähden lenkille, jos ihminen on hyvin ahdistunut ja masentunut. Niina tuossa ilmoitteli, että netin päästä ei ole tullut kysymyksiä. Me lähestymme tässä kello puolta ja pidämme tiukasti kiinni aikataulusta.